aika turha kohu mun mielestä. Jos ottaa huomioon just, että niinku, aiemmin esimerkiksi vanhemmat miehet on toiminut samalla tavalla, niin ei siitä tullut sellainen saman tyylistä kohu ainakaan. Nuori ihminen ja pilettää, mutta ei sitä olisi tarvinnut kuvata eikä varsinkaan julkaista. Se on se pahin juttu, että kuvattiin. No joo, se, että se tuli julkisuuteen. Että kyllä siinä maine nyt vähän kärsii. Aika hölmö juttu koko homma. Antaa sen nyt bilettää, jos haluaa bilettää.